No hyvää iltaa, te esinahan alla piilevät, likaiset, haisevat sissijuustot. Tervetuloa tier-lista-videon pariin. Mä koitan pitää tässä vähän flown parempana. Tää ensimmäinen videosarja, minkä mä tein Attack on Titan -hahmoista, kunnon weeaboo-settiin, niin se oli ihan liian pitkä. Liikaa öötä, liikaa pohdiskelua. Koitetaan olla spontaanimpia, ihan sama, onko meidän argumenteissa mitään järkeä. Koitetaan olla nopeampia, koitetaan olla ripeämpiä, pidetään se energia yllä. Joten aloitetaan. Eli mä oon luokitellut, hajonnut LOL on käytännössä S-tier. S+, anteeksi. Aika vitun kova on S-tier. Ei paras, mut kyllä täällä pärjää A-tier. Ihan jees B-tier, nojaa C-tier, ei ees läpäl D-tier. Mä en tiedä kuinka moni suomalainen pelaa Speedstormia, mulla ei ole mitään hajuu, mut kuka ikin katsoo tän, niin toivottavasti saa arvostaa tätä ja tykkää videosta ja tilaa kanava ja perussetit. Mä yritän näyttää tässä gameplayt vähän välissä, että ei ole ihan yksitoikkoista tällaista niinku, istuskelua tässä ja tuijottaa tätä vitun tier-listaa. Niin mä yritän pitää tätä mielenkiintoisena. Ja aloitetaan. Mennään selkeästi niinku kirjajärjestyksessä, eli Aladdin. Aladdin on, mä sanoisin, että se on hajonnut hahmo tällä hetkellä, mutta koska Aladdinilla ei ole oikeastaan mitään niinku, fyysisiä niinku, puolustuskykyjä, niinku, sillä ei ole oikein mitään attack-abilityjä. Aladdin on käytännössä pelkkää nopeutta, se on Sonic Speed. Sonic Speed, se on vaan ihan älytöntä nopeutta. Se voit olla level 35 itse, ihan sama kenellä sä pelaat. Ja level 25 Aladdin saattaa painattaa helposti sen taikamaton ohi. Et se on ihan siis, mä en tiedä mitä se vetää se matto, mutta se on kyllä built different oikeesti, koska joo, voi olla 10 leveli ero helpostikin rankedissä. Ja Aladdin kun saa tarpeeksi mattoa noista ability dropeista, niin se painattaa ohi. Mutta ei se ole hajonnut, koska sit kun oikeesti mietitään, niin Aladdinille ei oo hirveämmin mitään niin kuin, offensive abilityjä, niin mun mielestä se vaikuttaa aika paljon. Angel, mä en hirveästi näe, että kukaan pelaa oikeesti Angelilla. Mulla ei ole niinku Angelista hirveästi mitään sanottavaa, mulla ei ole Angelin abilityistä mitään sanottavaa, mä en itse ole rehellisesti edes pelannut Angelilla ihan hirveästi. Sitä ei online rankedissa hirveästi näe. Baloo, se menee tonne C-tieriin ihan syystä, että Baloo, sen toi basic nopeus on ihan vitun surkea. Boosti, hyvä. Hyvät offensive abilityt. Sen omat abilityt, kun sä spavnaa niitä kurpitsoja, niistä saa ihan hyvät speed boostin. Sitten kun sä ne banaanit, kukaan ei käytä niitä banaaneja. Ne banaanit on käytännössä Baloon toinen ability ja se on niinku enemmän offensive, eli sä heität niitä taakse, niitä banaaneita, ne liikkuu vasemmalta oikealle ja jos vihu osuu niihin, niin se stunaa. Mut ongelma on se, että ei se, verrattuna monien muiden hahmojen offensive abilityihin, niin ei se niinku tee silleen hirveästi mitään. Se ei ole iso riski osua niihin banaaneihin, sanotaanko näin. Ne on todella helppo väistää. Niin siitä syystä Baloo on nojaa tierillä. Beast. Beast on niinku, kaikki Beastissä on ihan vitun midiä. Mut sit kun Beastilla on se, että mä en muista mikä se ability nimi on, mutta sillä on oma ability, unique ability, jossa se alkaa karjumaan ja se saa ihan vitunmoista speed boostia. Ja tässä pelissä on sellainen mekaniikka liittyen tähän Beastin abilityin, että kun sä saat yhden sellaisen, niin todennäköisyys on se, että sä saat sen saman abilityn heti perään. Ja se antaa speed boostin, eikä pelkästään speed boostin, mutta Beast se alkaa niinku karjuu, kun on rage mode. Ja kaikki ketkä on siinä Beastin edessä niin kuin, 1-2 metrin etäisyydellä, niin ne stunaantuu, jos Beast tulee takaa sillä speed boostilla ja karjuu. Niin se karjuminen stunaa pieneltä arealta, mikä on suoraan niin kuin edessä. Ja sit se saa ihan vitun kova speed boostin. Plus tää, että kun sä voit stackaa, sä otat koko uuden
sä otat uuden abilityn maasta, se on se sama ability, sä karjut, speed boost. Sitten sä pickuppaat sen taas, se todennäköisesti on se taas. Eli sä voit beastillä sä voit päästä sellaiseen flowhun, että sä saat koko ajan sitä samaa abilityä. Tai tietenkin sä valitset, että kumpaa sä käytät, siinä on 2 eri versiota, mä en muista mitä se toinen versio Beastin abilities tekee. Mut kaikki Beastin statsit on aika vitun mid, mutta sitten kun sä saat just tämän abilityn, sä saat sen flown, sä saat spammittyä sitä koko ajan, niin sä pystyt kirjaamaan aika helposti itsesi ykkössijalle. Belle. Tämä on yksi harvoin hahmoja, ketä mulla ei ole itse asiassa itsellä unlockattu. Mä en ole hirveästi pelannut, mä oon tietenkin pelannut hirveästi Belleä vastaan, mutta Bellen ability on, toinen abilityista on spavnaa huonekaluja sun eteen. Se on käytännössä niin kuin Jessin ability, mutta ei mun mielestä niin hyvä. Ongelma niissä on se, että se spavnaa ne kaikki sellaiseen vähän niin kuin yhteen riviin, yhteen sellaiseen vitun läjään, niin se on väliin tosi vaikea oikeasti väistää, niitä sä koetat hyppää yli, no siinä on korkea kaappi ja sä syöt paskaa. Belle on hyvät statsit, Belle on nopea, mutta mä en muista sen toisesta abilitista mitä. Se spavnaa jotain kyyhkysiä, jotka tekee mitä, en muista. Koska yleensä kun jengi pelaa Bellellä, ne käyttää sitä offensive ability, eli ne spavnaa joko taakse tai eteen sen ison läjän huonekaluja. Belle on tosi käytetty hahmo, Belle on tosi suosittu hahmo. Mä en nyt muista ihan, että onko mä nyt ihan trippin, koska mä koitan muistaa, että kun mä oon pelannut Belleä vastaan, niin millaisia ne kokemukset on ollut. Bebop. Siis mä luulen, että Bebopin jengi laittaisi korkeammalle. Bebopilla on helppo tehdä jyrkkiä käännöksiä, hyvä nopeus, mutta abilityt on mun mielestä ihan vitun... No en halua sanoa surkeat, mutta ne on mid. Toinen on, että Bebop heittää sellaisella vitun orjakepillä, tai anteeksi ei orjakepillä, mutta sellainen niin kuin lampaitten paimennuskeppi. Se heittää sellaisen eteenpäin. Jos se osuu vihuun, niin se saa käyttää uudelleen sen saman abilityn. Aika samanlainen ability on itse asiassa Gastonilla, mutta puhutaan siitä myöhemmin. Ja sitten toinen ability on se, että sä saat immuniteetin damagelle. Ja sitten Bebop nousee niinku, tavallaan seisomaan siihen sen istuinpaikalle, kuskin paikalle. Nousee seisomaan immuniteetti damagelle hetkellisesti ja sitten jos sä päädyt, niinku, jos sä ajat vaikka vihollisen niinku perään, sä ajat vihun kartin perään ja sulla on tää ability aktiivinen. Kun sä ajat siihen perään, niin Bebop vetää itsensä, käyttäen tätä vihua, joka edessä, vetää itsensä eteen ja vetää vihun taakke. Eli se on silloin niin tosi hyvä ability, mutta se ei anna hirveästi sellaista välimatkaa. Niin kuin sä voit tehdä sen joo, mutta 2 sekuntia se sama vihu, joka nyt on sun takana, niin menee suohi. Et se ei niinku oo, se ei oo game changer mun mielestä niinku Bebopille. Et se on hyvä ability ja se immuniteetti on hyvä, mutta täällä on niin paljon muita hahmoja, joilla on paljon vahvempia abilityjä. Ja sitten kun sä saat kultasen tiimi, mikä tää on tää Bebopin oma kultainen crew member, niin ainakin muistaakseni niin silloin Bebop saa starter abilityksi se saa sen näkymättömyys. Ja se ei ole mun mielestä paras. Et mun mielestä hulluimpia kenenkaan joutuu pelaamaan on ehdottomasti ne, joilla on esimerkiksi Genieillä on vittu, että se räjäyttää kaiken paskaksi se liekki. Niin se on ihan hirveä, kun se hittaa kaikki 7 pelaajaa heti kisan alettua. Niin joo. Tosiaan jätetään Bebop siihen, seuraavaksi Buzz Lightyear. Buzz! Okei, sorry. Buzz. Ei oo hajonnut. Jengi vaan itkee. Monet sanois, että Buzz on ihan vitu hajonnut, mut se on raketti-based ability. Jos sä lataat sen unique abilityn taakkepäin pohjassa, niin Buzz laukaisee itsensä raketilla ihan vitunmoista nopeutta eteenpäin, ja sit se raketti aiheuttaa sellaisen räjähdyksen taakke.
Sitten siellä on yksi missä tarrautuu itse siihen rakettiin, lentää eteenpäin, sitten se ampuu sen raketin eteenpäin. Kaikki Basin abilityt on Busta Nut, mutta se on vaan Busta Rocket. Hyvät abilityt tekee aika vitunmoista damagea. Oikeastaan kaikki sen abilityt tekee damagea. Ja sitten ne antaa speed boostin. Paitsi se, missä... Oliko siitä yksi sellainen versio? Hetkinen, jos kaikilla on 2 abilityä, niin mitähän mä selitän? Kun mulla oli sellainen muistikuva, että Buzz voi myös ampua vaan raketin eteen, että se ei ite niinku saa siitä mitään speed boostia. Seuraaks tää vitun... Mikä tää muijan nimi edes on? Celia Mae tai joku. Tää on se muijan monsteri toys, you know. Mikä vittu tää nimi on? Matias Pallopää, mikä se on suomeksi? Mike Wazowski. Mä en muista mikä suomennettu versio sen nimestä on, mutta kuitenkin. Siis ihan vitun nopee, mut mulla ei ole mitään sellaista erityissanottavaa ton Maen noista abiliteista. Ei niinku yhtään mitään. Mutta mä tiedän, että jengi pelaa tuolla. Se pystyy olemaan aika dominoiva hahmo, se on nimittäin se nopeus on tosi on point Maella, kun mä koitan miettiä. Niinku, vähän sama kuin tää Angel, joka on täällä ihan jees. Niin mulla on hirveästi sanottavaa. Et joo, noihin törmää, mut sit kun mä koitan miettiä niitä abilitei, niinku unique abilitei, niin silloin kun vitun se alkaa polttelee jotain vitun pirii sen unique abilityssä ja sit kaikki alkaa hallusinoimaan ja... Eikö hetkinen, puhunko mä nyt tosta Randallin abilitystä? Meitä pelaan kyllä Randallia, mun pitäisi tietää nämä asiat. Joo, mä oon pahoillani tosiaan, mun olisi varmaan kannattanut varoittaa ensimmäisen videon alussa, että ne ei ole mitään överiteknisiä niinku analyyttisiä videoita näitten Speedstorm-kuskien niinkun ability sellaisella deepillä tasolla tai enemmän niinku sellainen kokemuspohjainen en mä tiedä sekoilu. Kutsutaan sitä sekoiluksi. Joo. Ines se on käytännössä niinku Aku, mutta se on vaan paskempi. Ineksellä on yksi unique ability on sellainen, että se saa speed boostia ja sit immuniteetin hetkellisesti. Se laulaa kauniisti, jos näin voi sanoa. Ja sitten se toinen on sellainen, että se alkaa vittu rääkymään, kun on sellaista öyhötystä. Ja mun mielestä siinäkin on speed boosti, ja sitten se tekee damagea, jos sä osut siihen, kun se öyhöttää. Mutta se on sama mikä Akulla on, mutta Akulla on vaan parempi, koska Akulla on paremmat statsit, Aku on nopeampi, Aku on helpompi levuttaa. Niin no mennään Akuun suoraan. Aku ei oo hajonnut, mutta joo, speed boosti, immuniteetti, joka on aika itse asiassa pitkäkestoinen. Mikäköhän timeri siinä olisi siinä Akun immuniteetissa, mutta kuitenkin se on periaatteessa sillä, että Aku nojaa backiin, siinä sen kartis, ottaa vitun lebenssiä, jalat konepellillä ja ei ottaa vitun lebenssiä. Sitten jos sä menet vittuilee sille, niin se tavallaan virkoo siitä sen tilasta ja alkaa paukuttaa sua turpaa. Ja niin, ne on Ineksen kanssa hyvin samanlaiset abilityt, mutta Akun on vaan huomattavasti parempi. Joo. Vittu. Apua aivot lagaa. Elizabeth Swan. Kans ihan vitun top tier. Pistetään näitä vähän uuteen järjestykseen itse asiassa. Ootas vähän. Joo. Eli mitä lähempänä junoitat, eli sitä parempia ne on tässä omassa rivistössään. Elizabeth Swan. Sillä on ihan vitun rasittava unique ability. Siis niin vitun raivostuttava, että mä en ole varmaan missään matseissa disconnectannut niin paljon kuin siis itse disconnectannut vittuun sieltä matsista kuin niissä, missä on ollut Elizabeth Swan. Se on sellainen, että se tönäsee sut,
Se tönäsee sut sivuun, se tönäsee sut väliin taakke, se tönäsee sut väliin eteen. Sillä on sellainen ability, että se vetää sellaista vitun pirivanaa sen takana. Se on pitkä viiva, joka menee suoraan sen takana. Ja jos sä osut siihen viivaan, niin se heittää sut sivuille ja heittää sut. Ja se on välillä silleen, että sä oot hyppäämässä vähän niinku sellaiselle ziplineille. Sä oot hyppäämässä sellaiseen. Ja Elizabeth Swann tulee takaa, tönäsee sut vittuun, sä lennät alas, niinku tavallaan ulos mapista. Peli spavnaa sut jonnekin ihan perseeseen ja se on kyllä niinku vituttavaa. En aio kieltää kyllä. Ja sitten Elizabethin basic statsit on aika vitun hyvät. Elizabeth oli ainakin yhdessä vaiheessa todella helppo levuttaa. Musta tuntuu, että siihen sai koko ajan Sharday, vaikka mä en halunnut edes pelaa Elizabethillä. Mä en pelannut Elizabethia, mä sain silti koko ajan sillä Sharday kaikkialta. Joo. Ja se on sellainen, mikä dominoi aika paljon ranked multiplayerissa, että high level Elizabethit on kans kyllä ihan vitun hyviä. Sitten oh my boy Figment. Joo, Figment on niinku sellainen kiva hahmo, jonka kaikki haluaa unlockkaa. Sit sä unlockkaat sen, sä pelaat sille, sä tajut kuinka vitun paska se on. Figmentin abilityt on, no ne ei oo ees niinku stunaavia. Se vähän sama kuin Steamboat Mikillä, se vähän niinku hidastaa vihuja. Ja sitten se alkaa levittää sellaista paskaa sen oman karttinsa taakke, kun sä ajat, ja vedät sä abilityn taakkepäin. Ja kun se osuu vihuihin, pitääkö se osua 4 vai 5 kertaa, niin sä saat sellaisia tähtiä siihen Figmentin yläpuolelle. Siinä näkyy sellaisia tähtiä, ja kun sä saat 4 tai 5 tähteä, niin Figment saa siitä hyvästä niinku speed boostin. Et se on niinku ehkä paras, mitä näistä sen abiliteista voi sanoa. Et jos sulla on iso litania vihuja sun takana, ihan perseessä kiinni, aktivoi se ability taakke, osut 4, 5, mä en nyt muista kuinka monen niistä piti osut niihin, niin sä saat aika hyvän speed boostin, mutta muuten Figment on vitun hidas, Figmentti on todella vaikea levuttaa. No itse asiassa tällä hetkellä tämän vihollisen videon kuvaushetkellä niin on menossa Figment-eventti, eli sä voit saada sieltä näitä crew shardeja, sä saat Figmentille shardeja, eli niinku siltä kantilta, mutta Figment on todella harvoin kyllä niinku saatavilla ilmaiseksi missään muodossa, niin se on hieman sitten vaikeuttaa sitä, että ei pelkästään, että abilityt on paskat, statsit ei ole mitkään parhaimmat, niin sit se, että on niin vitun vaikea levuttaa, niin tekee kyllä Figmentistä aika obsolete hahmon, mikä tulee niinku rankediin. Vittu mikä tänään, ja Captain Gantu. Captain Cunt enemmänkin. Ihan jees. Ei siitä ole mitään sanottavaa. 2 offensive ability hyvin samanlaiset toisiinsa verrattuna. Toisessa se kutsuu avaruusaluksen, joka lentää eteenpäin ja pudottaa tällaisia avaruusuloste miinoja sun eteen. Jos sä asut niihin, ne asut. Ja sitten toinen ability on se, että se tulee sun suuntaan, se alus. Et nyt se ei lennä tavallaan siihen suuntaan, mihin sä oot ajamassa, vaan se tulee sua päin. Ja sitten se pudottaa vaan ne samat paskapommit sitä kautta. Et ei mitkään maailman mielenkiintoisimmat abilityt, mutta ja suhteellisen helppo väistää. Sä hyppäät yli, sä ajat vierestä. Niin itse asiassa kyllä nyt kun sanon tolleen, niin kyllä se Gantu kuuluu enemmän nojaa tierille. Ei se kyllä ole ihan jees. Yhdessä vaiheessa näki paljon Gantu-pelaajia, koska musta tuntui, että sitä oli tosi helppo levuttaa. Se oli yksi näistä hahmoista, joka oli niinku helposti levutettavissa. Gaston. Taas yksi hahmo nojaa tierille. Me tiedetään, Gaston on Giga Chad, mutta se ei ole vaan kauhean hyvä. Se ei ole kauhean hyvä Speedstormissa. Toinen se ability on sellainen, että se ampuu jousipyssyllä, ja jos se nuoli ländää vihuun, sama kuin Bebopilla, sä saat käyttää se ability uudestaan.
ja sitten vielä ne nuolet kimpoilee jonkun verran, eli sammut sen, mutta se on tosi pieni se hitboxi, koska se on vittu nuoli, niin sun pitää oikeasti olla aika tarkka, jos sä haluat osua kehenkään, vaikka se kimpoilee, niin se on ihan jees, ja sitten toinen ability on, se antaa speed boostia ja mitähän muuta se on, no speed boost oli ehkä se oleellisin osa siitä. Ja tietty sitten sen tönäsy stunaa ihan niin kuin kaikilla näillä defense-kuskeilla. Genie. Onko parempi kuin Aladdin? En osaa sanoa. Onko parempi kuin Elisabeth? Ei sale. Mut kyllä Genie on ihan vitun hyvä. Toinen se unique ability on sellainen, että se tekee 3 toivomusta aina itselleen. Eli se napauttaa sormia, 1 ability, se napauttaa toisen kerran, toinen ability, 3. kerran 3. ability. Ja se on se unique ability, siis sen unique ability on käytännössä se, että se saa käyttää 3 normaalia ability, ja ne tulee randomilla. Että peli niinku randomilla heittää sulle jotain abilityä, ja sä saat käyttää 3. Mutta se on tosi hyvä. Koska mikään ei esimerkiksi estä sua saamasta 3 peräkkäistä speed boostia, eli se on se vittun turbopaska, eli sä voit valita, että vedät sä kerran eteenpäin ja se antaa sulle immuniteetin, vai vedät sä 3 lyhyempää dashia sillä sun speed boostilla, niin mikä ei estä sitä peliä antamassa sulle 3 sellaista peräkkäin, ja se antaisi ihan sama ketä vastaan saanut, niin sellainen antaisi kyllä todella paljon välimatkaa muihin kuskeihin. Ja sitten, no nyt rehellisesti kyllä sanon, että en muista kyllä Genien toista abilityä, koska mä aina käytän tämän, niin musta tuntuu, että suurin osa pelaajista käyttää aina tämän 3 sormen napsasun ability combo paska. Musta tuntuu, että se on niinku pääasiassa mitä jengi käyttää, etenkin rankedissa, koska sieltä tulee niin hyvät setit pakollakin. Sulla on 3 abilityä, niin jonkun niistä täytyy osua kohilleen. Goofy. Mulla olisi sellainen muistikuva, että jengi sanoi, että Goofy on tosi hyvä siellä. Me ollaan nyt Season 4 lopussa. Se on nimenomaan minkä takia mä halusin tehdä tämän videon tässä kohtaa, koska Season 5 on aivan kulman takana. Ensi viikolla julkaistaan. Frozen-hahmot tulee. Hahmobalanssi varmasti muuttuu, meta muuttuu. Niin mä halusin sen takia tehdä se vielä tässä Season 4 lopulla. En mä kyllä hirveästi näe Goofy-pelaajiakaan. Joo. Mä luulen, että se varmaan kuuluu korkeammalle. Mut taaskin mä menin kokemuspohjalla, että mun mielestä mä en ole hirveästi nähnyt niinku Goofy-pelaajia.